rentous plus helppous plus katsastus. Veli Laitinen, sä oot tässä nyt helmikuussa päässyt tehopinnojen makuun, yksi maali ja kaksi syöttöä nyt helmikuussa toistaiseksi. Onks näin kevät aurinko myös sun maalitukin ruuti nyt vähän kuivannut vai mistä moinen pelivire? No tietenkin, toi aurinko vähän jeesaa, että on kiva herätä ja se helpottaa heräämiseen, mutta en mä tiedä, nyt on hyvin pomppinut ja mennyt sisään kiekkoon ja syötöt löytänyt perille, niin sitä kautta varmaan. No, miltä nyt on tuntunut näin toista vuotta pelata tässä liigamiehistön mukana Suomen korkeammalla tasolla? No kyllähän tämä niinku unelma on ollut, että pääsi liigassa pelaamaan ja nyt koittaa vaan tehdä paljon duunia, että pystyisi jatkamaan täällä. Että. No nyt lauantaina otit aika komean kotivoiton Kalpasta ja nyt keskiviikkona sitten vastassa on pisteen edellä oleva Ilves. Millä keinolla tuo lauantain peli Ilves saadaan nyt sitten keskiviikkona kanssa kotikaukaloon? No kaikki tietää, että tulee tosi kova peli ja me tarvitaan pisteitä ja Ilves haluaa pisteitä, niin todella kova peli tulossa ja varmaan halliinkin tulee paljon väkeä, niin hieno ilta tulos. No millä kaikilla keinoilla nyt tähän Ilves-peliin on valmistauduttu? No ihan perus, että koitetaan oman pelin kautta mennä ja kova luistelupeli tulee ja kiekon hallinta on suuressa osassa peliä, että ja ylivoimat ja erikoistilanteet muutenkin. Tuossa just tuon lauantain pelin jälkeen sekä Tapio Laakso että sitten Pekka Virtakin kehuvat, että nyt joukkue pelaa tosi yhtenäisesti ja toisilleen, niin varmaan allekirjoitat tämä sama väitte. Joo, kyllä Kalpaa vastaan pelattiin joukkueena tosi hyvin ja koitetaan sitä nyt jatkaa Ilvestä vastaan. No, kerros Vili, että mitä sun henkilökohtaisiin pelipäivärutiineihin kuuluu? No ei ole hirveästi rutiineet, yleensä noin pelipäivää päiväunet on sellainen ainut juttu, että muit rutiineja ei oikein ole. No, tähän loppuun, kuka tekee voittomaalin keskiviikon pelissä? Jaa, kenet nyt sanois? Linus Nyman. Katsotaan miten käy. Kiitoksia Vili Laitinen ja tsemppiä peli. Kiitos.